12.85.32.27.55 GST tehtävän anto Spectre Velani. Teidät on neuvoston puolelta valtuutettu selvittämään ihmisten äärijärjestö Cerberuksen toimintaa Skailian Vergen alueella. Spectrejen epäilys on, että Cerberus suunnittelee viikon sisällä terrori-iskua Citadelia tai sen etuja vastaan. Tehtävä on moniosainen, ensimmäinen selvitä Cerberuksen toiminta Skailian Vergen alueella toinen. Eliminoi Citadelin tai sen etujen vastaiset uhat. Kolmas ylläpidä rauhaa järjestelmäallianssin ja Bataarien hegemonian välillä. Kaikki rauhaa uhkaavat yksilöt ja organisaatiot voi estää suoralla toiminnalla. Tilanne, salassa pidettävä Cerberuksen agentti jäi kiinni CSEC-tutkimuksessa ja teki itsemurhan, hänen varusteensa olivat Bataarien hegemonian alueelta. STGN agentin raportin mukaan Cerberuksen toimet alueella muodostavat selkeän uhan rauhalle. On hyvin todennäköistä, että terrori-iskua yritetään viikon sisällä. Cerberus on perustettu Relay 314 välikohtauksen jälkeen, sen perustajat allekirjoittivat Cerberuksen manifestin liite 1, extranet-linkki. Sen toimintaa on havaittu kaikissa Skailian Vergen pääsiirtokunnissa. Resurssit käytettävissä on yksi Spectre ja osa hän fregatti. Allianssi on ratifioinut Citadelin oikeudet ja tunnustaa Spectrejen auktoriteetin, mutta hegemonia on vetäytynyt pois sopimuksesta ja sulkenut lähetystensä Citadelissa. Spectren koodit eivät toimi ja hegemonia voi olla vastahakoinen yhteistyöhön. Citadel on hankkinut hegemonialta luvat kolmelle edustajalle, Spectre plus 2 VIP, vierailla Bataarianien suljetussa kotimaailmassa Kiteas Nest Harsassa liite 2. Paikan päällä on myös Cerberusta tutkinut STGN-agentti. Osa suosittelee resurssien hankintaa, Skailian Vergen asiantuntijoita suositeltaan palkattavan paikan päältä, liite 3, A, entinen Cerberuksen agentti on havaittu pienessä trooppisessa siirtokunnassa, Hassa, Ada. B, STG-agentti on tutkinut Cerberuksen toimintaa Bataarien kotimaailmassa. Kiteas Nest Harsa, C, ensikontaktin veteraanien yhdistys toimii Illyrian siirtokunnassa, Petra Nebula ja Elysium, näillä voi olla tietoja Cerberuksesta.